Aamu valkenee Kotkan Lyseon lukiolla, kun oppilaat saapuvat kouluun. Ensimmäisen vuositason opiskelijat tulevat opinahjoon alkeellisesti jalan. Yhtäkkiä rauhaisa yhteiselo katkeaa, kun pyhtääläisten ryhmäkuljetus kaartaa koulun pihaan. Kun laulunjohtajan käsky on käynyt, joukko poistuu autosta koulurakennukseen. Kulkuneuvo hylätään keskelle tietä, ovet ja ikkunat avoimina. Abiturientti ilmestyy kouluun tyylikkäästi myöhässä. Eihän täällä ole yhtään parkkipaikkaa. Ja vittu, millähän himaa. Luokkaan asti selviytyneet abiturientit aloittavat päivänsä syventymällä matematiikan kiehtovaan maailmaan. Laitetaan pikku esimerkki taululle. Derivaattafunktion olemassaolo ei ole määritelmä, vaan se on aksiomapohjainen matemaattinen välttämättömyys. Funktion suppenemiselle riittävä, mutta ei välttämätön ehto on se, että kuvaaja lähestyy x-akselia. Tässä vielä tällainen kiehtova kuriositeetti, koska täällä tulee vastaukseksi irrationaaliluku. Lopuksi vielä sanon, että hyperpeli on sellainen matemaattinen muoto, jossa toistuu 2 pystysuoraa asymptoottia, mutta tämä ei kuulu lukioon. Ovatko kaikki ymmärtäneet? Kaikki ovat ilmeisesti ymmärtäneet. Laitetaan vielä pikku esimerkki tänne marginaaliin. Tästä. Kulaar, Huomenta, Sami. olisiko sulla hetki aikaa? Kyllä. Ai te laskette täällä pinta-aloja? Mentaalisesti haastavan oppitunnin jälkeen on aika siirtyä nauttimaan maittavaa ilmaisravintoa. Kuvassa näette tyypillisen ensimmäisen vuositason opiskelijan luonnollisessa elinympäristössään. Nämä ruokaketjun pohjimaiset joutuvat olemaan jatkuvasti varuillaan. Vahvempien poissa ollessa kakkosluokkalaiset yrittävät vallata itselleen reviiriä. Tämä yksilö joutuu kuitenkin väistymään abiturientin tieltä. Abiturientti osoittaa hyvän hallitsijan tavoin armoa heikompiaan kohtaan. Nälkäinen abiturientti saapuu ruokailuun. Abi raivaa tiensä lajitoverin luo. Arvaa mitä? Mitä? Ensimmäisen ruokaa ottaa ykkösluokkalainen. Häntä seuraa toisen vuositason opiskelija.
Viimeisenä tulee Abi, joka ei välitä tuakaan säännöistä. Miten siinä seisot? Noi helvetin ykköset istuu meidän pöydässä. Perkele! Itse on mulla ollut tänä vuonna. Ruokailun jälkeen on uskonnonopetuksen vuoro. Eiköhän tää nyt riitä tältä aamulta, et laittakaa joku valot päälle sitten. No niin, jatketaan mihin viimeksi jäätiin. Mikäs on viimeisen asia muuten, mitä on kirjoittu vihkoon, kun me nyt en yhtään muistaisi? Se oli se kristinuskon synty. Elikästä. Xuskohan on lähtöisin täältä Jaskansnägäriltä, Israelista. Sitten nämä syyrialaiset tyypit Syyriasta tulee sinne Jaskansnägärille, kun ne oli kuullut, että sieltä saa aika hyviä lihapiirakoita tuplanakeilla. Siinä tykkäsi niistä tuplanakeista ja siinä lihapiirakasta niin paljon, että ne halusi viedä sen mukana takas Syyriaan. Moikka moi Pena. Sitten lihapiirakan kanssa samalla ne vei mukanaan Xuskon sinne. Ja tällehän Xuskohan lähti leviämään. Ja Pena, sä sontilat ne pois. Kyllä. Elikkä, jos ootte sit joskus Pyhtään suolla ja alienit abduktoi teistä jonkun niin, ja käskee teitä kertomaan Xuskon synnystä, niin tiedätte sit mitä kertoo. Jopa Siepena. Kyllä. Ja tänään sitten taas puhutaan Suomen taloudesta ja Kirafilandian talouden ongelmista. Se kummana kun näiden perkeleen koulunetteen salasanojen kanssa, kun näitä pitää koko ajan vaihella. Ihan kuin joku tuolta naapurista yrittäisi tätä käyttää, kun ei nää perkele toimi täälläkään. Ottakaapa kaikki viime tunnin kotitehtävät esille, niin päästään niitä tarkistamaan. Tehtävänähän teillä oli Kirafilandian armollisena diktaattorina kehitellä toimiva talouspolitiikka ymmärtämättömille kirahveille. Toivottavasti muistitte, että muistitte, että kysyntä oli kirahvi, joka vetää kansantalouden valtuudeita. Eli jos sinulla on 50 kirahvia ja haluat ostaa niille 20 norsua, niin mitäs ne valuuttakurssit sitten vaikuttaa tähän? Abiturientti pitää huolta lihaskunnostaan liikuntatunnilla. Joo, ja oltiin tossa vaimon kanssa kissan ristiäisissä ja sit tosiaan siellä oli sellainen yksi kaveri kuin Roope, tosi taitava jalkapallos ja no sitten kerran 2003 oltiin täällä ja Joo, jatka vaan. Mihin mä jäinkään? Niin se Roope, joo tosiaan, niin se oli perjantai 12.2 oli täällä näin tunnit ja pelattiin sitten näin jalkapallo. Jahas. No, asia siinä. Morjens Arsta! Tuli tässä mieleen, että tuossa 2001 tanssittiin vanhojen tansseja ja
olisi semmonen tanssi kuin Pompadour. Ihan näköinen näköinen oli ja ajattelin vaan, että jos tarvii kyytiä himaa, niin pääsit sit meikäläisen kyytiin, voin näyttää pari Pompadourin videoa, mutta onko sun tanssipari jo? Päivä päättyy biologian intensiiviseen kaksoistuntiin. Ja niin, hyvät oppilaat, tänään onkin sitten vuorossa tämän evoluutioteorian opiskelu. Olen tänne jo taululle valmiiksi piirtänyt teille havainnollistavan rekonstruktion elämämme kehittymisestä maapallon päällä. Kaikkihan alkaa bakteereista, niin kuin te tiedättekin jo. Tämähän käytiin jo silloin biologian 3. kurssilla. Seuraavana on muodossa kalat. Madot, joka on itse asiassa maailman mielenkiintoisin eläin. Olen tehnyt yläasteella tällaisen tutkielman kastomadosta ja olen todennut, että se on kaiken lisäksi innostava, mielenkiintoinen ja paljon fiksumpi kuin esimerkiksi lemmikkikoiramme. Kun olemme päässeet ympyrässä tänne linnoista ihmisapinoihin, voimmekin jo todeta kaikkien kädellisten jakautuneen Itä-Afrikassa miljoonia vuosia sitten apinoihin ja ihmisiin. Kun ihmiset ovat sieltä sitten lähteneet Afrikan sarven kautta Aasiaan, on kehittynyt meidän sukumme Homo sapiens. I believe I can fly. Nyt oota. Hei, nyt päät kiinni siellä saatana. Ai se kävikö se jo? Voi vittu. Ai! Otetaan uusi. Lopussa nyt. Pitäisikö vain? Perkeleen koulunetteen salalainen kanssa ja kehitellä toimiva talouspolitiikka tehtävänähän oli, että teillä oli tuja saatanassa. Ja tuu nyt! En luveta sanoa, että polsaa. Käy! No vittu, nyt en ollut valmis ollenkaan. Muistutan, että ei kaikki lähtee aina peräisin. Kaikki... Telman aihe ja suosittelenkin kaikille, että sitten kun seuraavalla... Tänään onkin sitten oppilaat kurkkuääni. Kun olemme päässeet kehityksessä ihmisapinoiden tasolle, en puhunut ihmisapinoista juuri. Sählössä on kaikissa kiinni on toi lantioliike. Se lähtee täältä näin, otetaan näin. Se tulee loppuun saakka. Mä annan nyt näin. Tästä näin näppärän näköisesti.